Aika äkkiä. Hieno toi. Tää on taas tätä, että mennään vaan laukkaan. Hienon näköistä kyllä raavaa sen hetken, kun se raavaa. Hirveän järkevää. Mitä? Se on hirveän järkevää. Otettiin ylinkäännetty peiliin. Ei mitään. Niin. Ja sitä on niin paljon kuitenkin käsiä. Niin, auto ja autosta. Ei kerrassaan mennä. Enemmän kuin muistetaan jännitti siellä reissulla. Se oli ihan läpimärkä. Ai jaa. Kiitos. Tällä oli hyvä auto. Ja taivas oli eilen illalla ihan jäässä. Tuossa kuorma-auto laitteli noita tuulisuojia tuonne eteen. Niin. Taas mennä ravia. Vitsi, tuo on hienon näköinen. On se hieno. Kato miten hyvissä käystä niitä kindereitä.